Voidaan tehdä tää silleen, että toi on niin kapea paikka, siinä on raskas kääntää pyörää ympäri, mutta jos on vaan intoa koittaa peruuttaa, niin me vaikka autetaan kääntämistä viimeisen. Voi olla, että toi pieni suditusjälki estää rullaamisen. Karasen kyllä alas. Vähän. Nyt kun on ton reunan päällä, se lähtee valumaan niin itsestään. Jos mä teen, että anna se rullataan vedän ekojarruun, ja sä haluat pysähtyä. Mä päästän kytkisormen irti, pyörä jää paikalle. Eli meillä on niin kuin käänteisesti toimiva takajarru tuossa vasemmalla kädellä. Yksinkertaista, helppoa, vaivatonta, mutta uskomattoman nurinkurista aivoa. Ja jos kukaan näki ne jäljet siinä monturinteessä, niin ne on jotain 45 astetta, mutta tää tulee vaan helpommin sellaisesta alas, koska se on jyrkempi. Kannattaa koittaa ja kannattaa ottaa tavaksi. Anna sitäkin. On se pehmyt. Joo, ja siis tuohon voi mennä tosi hiljaa nyt, kun paino tapeille ja pehmeästi koetat lähteä. Älä upota syvempää. Pari metriä taaksepäin, niin voit koittaa uusilla vauheilla mäkkiä. En tuosta edes sanonut, mutta mitä Juha tekee, mitä me teen tossa itekin vähän, niin kun meillä on se potero siinä. Ihan niin kuin auton heijaaminen, niin moottoripyörähän saa pikkasen peruuttaa tollasesta. Jos me saadaan nousee se siihen vastapenkalle, kytki sisään ja annetaan valua vauhilla taaksepäin. Eli moottorin voimaa pystyy hyödyntämään.